Helmi, onko teillä ollut semmoinen olo, että te olette tyytyväinen teidän elämäänne? No en mä kyllä tämmöiseen elämään tyytyväinen ole. Helpompi olisi vaan päästä pois. Oletteko joutunut luopumaan monista kiinnostavista asioista ja harrastuksista? No en minä oikeastaan mitään harrasta. On aikaisemmin harrastanut, mutta enää ei oikein tuntuu, niin, että... Mitä se on tykännyt tehdä? No, kaikissa tämmöisissä piireissä ja aikaisemmin, kun oli niitä ystäviä, niin kyllä ainakin oli semmoinen olo, että äiti niiden kanssa tykkäsi käydä, mutta kun niitäkään ei enää niin hirveästi ole, niin... Niin, että on tullut luovuttua kuitenkin sitten. Vai? No ehkä. Mut kenen kanssa minä nyt mihinkään menisin, kun ei minulla ole ystäviäkään. Oletteko usein huolissanne tulevaisuudesta? Joo, en mä oikein tulevaisuutta edes mieti, kun ei tässä nyt ole mitään elämää jäljelläkään hirveästi. Joo, se muistisairaushan on sieltä todettu, että sen takia ne lääkkeetkin menee. No mutta kyllä kai ne voi sitten lopettaa jossain vaiheessa. Joo, mutta sitä ei ehkä ole hyvä ruveta, että kun se on kuitenkin siellä todettu se muistisairaus, niin... Niin. No, sano nyt jotain. Mitä mä tähän sanoisin? En minä tiedä. Hyvä, että ne lääkkeet menee, jos se vähän helpottaisi edes olla. Niin. No onko tuntunut, että niistä olisi ollut mitään apua? En minä ole ajatellut. Voi olla tai sitten ei. No me ollaan täytelty näitä lappuja tässä nyt ja me konsultoidaan lääkäriä, niin sieltä sitten soitellaan teille. Mutta kyllä nyt ainakin näyttää siltä, että jonkun näköinen keskusteluapuja, että jos auttaisi varmasti ja jos sais vähän jonkun, jos se kotihoitaja kävisi useammin, niin sais vähän seuraakin tänne. Ja sitten siinä ruoanlaitossa apua. Mutta kyllä mäkin haluan sitten olla perillä näistä asioista, joo, kun en pääse täällä käymään. Niin... Joo, sieltä soitetaan myös teille. Hyvä. Joo. Mutta käykö, jos me tästä vaikka jatketaan, että... Milloin te me ilmoitatte sitten? Milloin tulee käymään täällä? Huomenna tulee. Ai heti huomenna? Joo, huomenna koitetaan, että jos tulisi jo käymään ja saataisiin siihen asiaan selvyyttä. Hyvä. Joku katsomassa. Ja se kotihoitaja ainakin, että... Mun aikaa se on tulossa, teekö mun kahvit keitellä sinne? Siitä ei vielä tietoa, mutta varmasti ilmoitellaan.